Lapsia paossa yksin mökillä 2. Tulin käymään täällä 1 yön ja huomenna vähän siivoan paikkoja. Siellä tulee Euroviisu Song Contest, jotkut perkeleen esikatselmukset. Siellä grilli valmistuu, kun ne nyt jaksa laittaa Weberia pihalle, vaan ollaan tälleen niinku vähän näin ikään kuin täällä vaan käymässä. Bemmi siinä makaa kiltisti mennyt nukkumaan. Sillä kestää yleensä 40 minuuttia, että se sammuttaa kaikki sähköt. Se on niinku se vanha tietokone HAL siinä jossain tieteiselokuvassa, omituinen kaveri. Ja täällähän sauna lämpiää. Se alkaa olla 40 asteista. Elikkä hyvässä kuumeessa. Hyvässä kuumeessa alkaa olla, mutta odotellassahan voi aina ottaa vähän huikkaa. Namis, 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 namis.